Okei, mihin meidän päätrolli katos? Päätrolli taisi mennä kokeilemaan tuota inverteriä, että joko se toimii, kun se taisi jäätyä sillä tuossa matkalla. Mikä se, eihän se nyt voi jäätyä? No ilmeisesti jääty, koska se on aika viileän tuntuinen. Tää oli vähän ikävää, että se meni tolleen. Mä olisin Henkalle halunnut ton suonut ton mahdollisuuden, että se olisi päässyt oikeasti tekemään juttuja ja sitten tekniikka krakaa. Mä en ole mitenkään suunnitellut tot juttuun, mutta tää vittu vaan on tällaista. Kun siellä on muuten nyt valitettavasti oli sitten Pepekin liittimet kummassakin, se voi olla siitäkin taas kiinni. Mutta eiköhän me hei, mennäänkö sä Virtsu olla selvinpäin nyt tässä? Kyllä, mun pitää olla selvinpäin, jos me vaikka käydään vielä keskustassa ja sitten kumminkin pitää taas ajella tuossa aamuyöstä, että niin sulla on se pitkä kotimatka. Se on vähän pitkä, juu. Kyllä, kyllä. Mites Toni? Mitäs tässä? Pikkasen alkaa väsymys puskee päälle, mutta hyvin tässä menee. Ota patterinappi. Niin pitäis ottaa. Ootsä vedellyt semmosia? No, joskus silloin tällöin. En mä niitä hirveesti viitti vetää, mutta silleen vähäsen. Niin. Milloin me tehdään lähiradiossa liikkuvat reporterisysteemit tuollaisella systeemillä? Ehkä vähän parannetaan järjestelmiä kuitenkin. No vaan saman tien heti, kun semmoinen mahdollista. Meinaa mikäs tää nyt oli, tää käteenvetäjä olisi ihan, eikö se olisi hyvä saada tonne? Niin, kun se koputti ovea ja sanoi, että onko mä kädellä, niin mä ristin sen käteen. Kumpi se muuten on? Onko se Kari nyt sitten? Kyllä se on. Se sanoi, että sulla on jäänyt se ikuisesti mieleen, että sä et unohda sitä ikinä. Mä sain traumoja siitä, niin kun sait. Mä näen joku oma dokumentti tulee ja sitten kysytään, että onko mä kädellä. Eikö se ollut aika asiatonta? Oli hirveetä. Mä sain nyt sellaiset traumaattiset vaikutukset tästä teidän ohjelmasta, että mä en tiedä. Se ei varmaan, mä varmaan haudan partaallakin vielä muistan sen, että mua nimiteltiin tai epäiltiin, että mä oon tollaista harrastusta harrastamassa. Niin. Ei vaan. Aika moista. Niin, tällaista se välillä on. Mut joo, miten sulla oli vähän kieli keskellä suuta täällä vai? Kieli keskellä suuta? Niin, että mitä nappulaa tässä kääntää ja vääntää? No oli se ehkä pikkasen alkuun, mut kyllä siitä pääsit silleen hyvin mukaan. Ja eikö tää kumminkin ole ihan selkeä systeemi? On se aika selkeä, mutta kyllähän se vähän niinku totuttelemista vaatii. Mitäs mieltä Viltsu on? Jaa, täytyy sanoa, että todennäköisesti ei oppisi ikinä tuota käyttämään. Mitäs jos me vedetään semmoisen pitkän kaavan mukaan? Toni opettaa. Pitkän kaavan mukaan? Niin. Joo, mutta lähetään niinku A-han on ensimmäinen kirjain. Kyllä. Ihan sama juttu on tässä pöydässä, että ykkönen on ensimmäinen kanava. Ja sitä ykköstä voidaan ohjata yhteisön. Mutta hei, sit me päästään siihen mielenkiintoisempaan asiaan, siihen kakkoseen. Ja taas se kakkonen. Kakkonen. Kakkonen iski. Niin, on ykkönen. Aina. Kuulemma. Kyllä, kyllä, varma. Mut joo, hei, kyllä kai me vielä lähdetään käymään kuule tossa tänään kylillä, vai? Kai me sit käydään, kun tänne asti ollaan tullut. Mä otan kyllä tässä viinaa, että enää mä en pysty tässä. Olisiko mahdollista, että joku sammuttaisi valot tästä luolasta, kun mä en oikeasti osaa täällä hirveän hyvin. Mistä täällä sammuu valot? Se on siinä niiden paska-CD-levyjen vieressä on se nappula. Siellä takana. Ei kun tänne eteen taakse, sen vitun pinon takaa, siellä on kiertokytkin, niin siitä sammuu. Hei, sulle tuli kiitoksia, että Katoradion tyyppi osasi teknisesti vetää hienosti juonnot. Niin, mutta ei sisällöllisesti vai? En mä tiedä, ilmeisesti myös sisällöllisesti, mutta teknisesti osasit kuulemma vetää. Kyllä mä sen tiesin, että sut tähän uskaltaa laskea ja sä hanskaat homma imaa. Kyllä se aika hyvin sit varmaan meni. Niin munkin mielestä. Mitä mieltä sä oot siitä, että Sauli Niinistö on meidän uusi presidentti? Sä et ole sitä hirveästi kommentoinut vielä. Tuntuuko se pahalta? Menetitkö yöunet? En mä menettänyt yöunia, mutta mä voisin tässä lukea, että tää on kyllä internetistä lainattu, mutta minäpä luen ihmisille oikeasti nyt vittu asiaa. Eli asiahan lähtee näin, että presidentinvaalien äänet on nyt laskettu, joten on aika etsiä tuloksista saatanan joukkojen niihin ujuttamaan okkultisia tunnusmerkkejä.
Aluksi huomio kiinnittyy Niinistön kannatusprosenttiin 62,6%. Tämä on hyvin lähellä Pedon luvun numeroita. Pedon luvun 666 mukainen prosentti olisi 66,6%. Tämä vahvistaa sen olettamuksen, että Pedon valtakunta tulee nousemaan, vaikka varsinainen ilmestyskirjan peto Pekka Haavisto ei päässytkään presidentiksi. Erotus 62,6 ja 66,6 välillä on 4, joka on muuten Paavo Väyrysen äänestysnumero. Tämä viittaa siihen, että Suomi jää ilman Jumalan valitsemaa presidenttiä. Eikä ole mitenkään varmaa, miksi saatana valitsi sitähän nimenomaan Väyrysen numeron, sillä Jumala siirsi mandaatin sittemmin Soinille, mutta syynä kenties on se, että Väyrynen tunnetaan paremmin tämän mandaatin hallussa pidosta. Luvussa 62,6% esiintyvät numerot 6 ja 2, jotka olivat Niinistön ja Haaviston äänestysnumerot. Tällä tavoin saatanan joukot ilmoittavat, että molemmat toisen kierroksen ehdokkaat ovat alusta alkaen hänen puolellaan. Niinistön kokonaisäänimäärä puolestaan oli 1,802,400, joka on äärimmäisen jaollinen luku. Tämä luku on muun muassa jaollinen luvulla 90120, joka on oikeasti moraalia mädättävän amerikkalais-TV-sarjan nimessä esiintyvä luku. Moraalin mädätykseen viittaa myös äänestysprosentti 68,9 pyöristettynä 69, selkeä viittaus erääseen sodomalais-komoralaisen kauhistusteon muotoon. Sodomiittinen Suomi siis todellakin toteutuu, vaikkei irstas sodomalainen kauhistuksen tekijä päässytkään presidentin virkaan. Suurin alkuluku, jolla 1,802,400 on jaollinen, on 751, jonka numerot yhteen laskemalla saadaan epäonnen luku 13. Epäonni tulee siis kohtaamaan Suomen kansaa. Suomen kansa siis äänesti täysin väärin. Muita huomattavia lukuja, joilla Niinistön äänimäärä on jaollinen, ovat 12, 96, 3004, 6008, 75100 ja 56325. Näiden lukujen merkityksestä ei ole vielä täyttä varmuutta, mutta se on varmaa, että tämä ei ole Jumalan tahto. Hyväksyttyjen äänien määrä 2,879,357 on jaollinen yksinomaan kahdella luvulla, jotka ovat alkulukuja. Epäonnen luku 13 sekä 221,489. Tämä muodostaa kontrastin Niinistön äänimäärän äärimmäiselle jaollisuudelle ja vahvistaa sen, ettei nämä luvut ole yksinomaan satunnaisia, vaan niiden takana on älyllistä suunnittelua, joiden alkuperänä on saatanalliset, saatanan demonihenkien niljakkaat sotajoukot. Haaviston äänimäärä 1,076,957 on myös jaollinen hyvin harvoilla luvuilla. Alkulukutekijät 737 ja 1123. Koska Haavisto hävisi toisen kierroksen, on nämä kaikki luvut tulkittava viittauksina vaalien häviäjiin tai vaalisen luvun 7 kautta saatana ilmoittaa, että Jumala hävisi vaalit. 7 on myös kristillisdemokraattien Sari Essayahin äänestysnumero, joten numerologinen tulkinta on pakko olla oikea. Luku 1123 puolestaan sisältää kahden Jumalan valitseman johtajan äänestysnumerot. Siis nämähän ovat Paavo Väyrynen ja Timo Soini. Ikään kuin mässäälläkseen heidän vaali tappiollaan. Luvulla 137 saatana vielä edelleen vahvistaa tahtonsa toteutumisen, sillä siihen sisältyvät sekä epäonnen numero 13 että taivaallinen luku 7. Jumalan palvelijoille koittaa totisesti epäonnen ajat. Mitäs mieltä tosta muuten oltiin?